Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Jollakin pienellä esittäytymisellä kai hyvä aloittaa. Eli mä käytän tätä Tampereen yliopiston meriittiä nyt uskottavuutta tuomaan. Mulla ei ole siis siellä mitään virallista virkaa, mutta heidän nimissään. Mä olen siellä ollut palkollinen tutkija jossain kohtaa ja heidän nimissään teen sitten näitä julkaisuja silloin harvoin, kun niitä jotakin putkahtaa. Mutta mun päätyöni on tosiaan psykoterapeutin työ, eli Turussa asun ja Turussa toimin psykoterapeuttina pääasiassa. Eli olen Stripissä, lasten ravitsemukseen liittyneessä ja sepelvaltimotaudin riskiin liittyvässä hankkeessa aikanaan väitellyt psykologian tohtori, eli semmoinen kontakti tutkimiseen ja elintapaohjaukseen ja sen jälkeen sitten tehnyt tätä tutkimushommaa vaan tällä vasemmalla kädellä ja muun muassa tämmöisissä mielenkiintoisissa hankkeissa kuin olemalla mukana käypähoitosuositusten laatimisessa. Olen muutamassa lasten lihavuuden käypähoitosuositusversiossa ollut mukana tekemässä, ja nyt sitten kun lapset ja aikuiset yhdistyi samaan suositukseen, niin pääsin ronkkimaan näitä aikuistenkin asioita sitten, ja ainoana käyttäytymistieteilijänä koitin siellä sitten edustaa tätä psykologian näkökulmaa. Ja mulla on tämmöinen ratkaisukeskeisen psykoterapeutin koulutus, eli mun näkökulmaa varmaan värittää tässä puheessani nyt sitten se, että semmoinen niin kuin lyhyt terapia esimerkiksi, niin se on hyvin lähellä elintapaohjausta. Et sen takia nämä on molemmat tässä mainittu, että mulla on tämmöinen niin kuin käytännönläheinen tatsi myös tähän ihmisten ohjaamisasiaan ja motivoimiseen ja tämmöisiin juttuihin. No, nyt on ensinnäkin niin kiitokset näille edellisille session puhujille, että kiva kun Katriina avasi käyvän hoidon näitä terminologia ja systeemejä, että mitä ovat nakit, näytönastekatsaukset ja mitä nämä lisätietoaineistot ja että tämä työ on tämmöistä näytön myös järjestämistä tavallaan niin kuin, että kuinka vakuuttavaa tai vahvaa näyttöä joistakin väitteistä sitten tai asioista tai suosituksista on, niin mä muutaman kerran niihin viittaan, niin kiitos, että ne on nyt täällä avattu. Ja kiitos Leilalle valtavista paineista. Hän mainosti, että minä tulen puhumaan siitä sun tästä, niin katsotaan, lunastuuko ne nyt sitten. Ja sitten kuulemma, mä päätin, että mä aamusession kuuntelen itsekin sit vasta striimattuna, niin täällä on sitten Kirsio psykologian tärkeyttä ansiokkaasti korostanut ja kertonut, niin mä käyn nämä alkuslaidit sitten nopeammin läpi, koska mä olin tähän sitä asiaa kovasti kerännyt, koska joskus sitä saa perustella, että no mites psykologia liittyy lihavuuteen, lihavuuden hoitoon, tai mitä psykologeille siinä nyt on sitten kysyttävää tai annettavaa. Muistuttaisin siitä, että psykologia on tämmöistä niin kuin ihmisen psyyken ja käyttäytymisen tarkastelua, jos lyhyesti sanotaan. Ja jos lihavuus taas määritellään karkeasti nyt ja kylmästi ihan rasvakudoksen liialliseksi määräksi, niin mitäs tekemistä käyttäytymisellä ja psyykellä nyt siinä sitten on. Niin keltaisella olen tähän nostanut pääteesini kuhunkin slaidiin, niin mun ehkä se tärkein sanoma on, että kun lihavuus, vaikka se on sitä rasvakudoksen liiallista määrää noin kliinisesti, niin sitä ei voi irrottaa siitä ihmisestä erilliseksi asiaksi. Ja sitä ei voi irrottaa sitä lihavuutta myöskään niin kuin sen ihmisen muusta koko elämästä. Ja vaikka me kuinka tarkastellaan sitä lääketieteen näkökulmasta tai sairautena, niin siinä on aina se koko ihminen persooninen ja elämäntilanteineen mukana. Ja näin ollen minusta on perusteltua, että psykologit ovat mukana tässä lihavuuskysymystä mietittäessä, psyyken ja käyttäytymisen osaajat. Elintavat ovat käyttäytymistä. Eli heti kun lähdetään miettimään lihavuuden syitä, seurauksia, lihavuuden hoitamista, lihavuuden ehkäisyä, niin puhutaan käyttäytymisestä. Elintavat on käyttäytymistä. Syöminen on käyttäytymistä. Ja sitten tiedetään, että lihavuudella on tämmöisiä seurauksia, jotka liittyy psyyken ja käyttäytymisen alueelle. Että
psyykkiseen huonovointisuuteen liittyy monin tavoin, esimerkiksi masennus ja ahdistus ja jopa tämmöisiin niin kuin sosiaalisen aseman kaltaisiin asioihin lihavuudella näyttää olevan syy-seuraussuhdetta. Toki nämä on kinkkisiä asioita ja siksi kyllä myös kiinnostavia, että ei voida osoittaa, että harvoin nämä yhteydet tämän psyyken ja lihavuuden alueella niin on puhtaasti yhteen suuntaan meneviä kausaalisuhteita. Että usein ne on tietysti mutkikkaita, että esimerkiksi masennus voi olla sekä lihavuuden syy että seuraus. Että nämä on hyvä muistaa aina, kun tämmöisiä yhteyksiä tutkimus löytää. No sit se, mikä on ehkä sitä mun suurinta asiantuntemuksen ja kiinnostuksen aluetta, on tämä vuorovaikutus. Ja elintapaohjaus on vuorovaikutusta. Ja elintapaohjauksessa on yleensä vähintään kaksi osapuolta, joissa kummallakin on psyyke ja kumpikin käyttäytyvät jollakin tavalla, jolloin ollaan psykologian alueella tai psykologiatieteen niin kuin maastossa, ja psykologilla voi olla siihen tarkastelukulmaa. No sitten tähän käyvän hoidon tekemisen logiikkaan. Mä olin aluksi hyvin innoissani, kun mä pääsin, kuten sanoin, niin pääsin tähän niin kuin tätä aikuistenkin puolta vähän sorkkimaan ja ehkä käytännön työssä paljon nähnyt ja asiakkaiden kanssa, potilaiden kanssa paljon miettinyt vaikkapa juuri sitä, että kuinka tärkeää olisi irrottautua siitä painokeskeisyydestä. Ja mulla on varmaan vähän vääristynyt niin kuin otos, kun mä näen omassa asiakaskunnassani paljon sitä syömishäiriöproblematiikkaa. Et tietysti kun mä olen sen asian niin kuin asiantuntija, niin mulle ohjautuu paitsi syömishäiriötoipilaita, jossa mä näen valtavan kirjon, minkälaisia ongelmia ihmisillä voi olla. Et ne ei ole ollenkaan niitä puhtaita oppikirjatapauksia. Ja myös painonhallinta-asiakkaat, jotka mulle tulee, niin sieltä nousee hyvin nopeasti esiin, että syöminen on hyvin pulmallinen asia. Ja mä ajattelenkin niin, että syömishäiriöt on tämmöinen niin kuin jatkumo, jossa kiinnostavampaa on se, että kuinka paljon se ihminen jostakin vaikka kärsii, kuin se, että onko hänellä nyt joku diagnoosi ja mikä se diagnoosi on. Mutta lihavuuteen siis hyvin usein minusta ja painonhallinnan kysymyksiin näyttää liittyvän joku tämmöinen syömisen ongelma. No sitten osoittautui kuitenkin, että eihän sitä näyttöä, kovaa tieteellistä näyttöä ollutkaan sit vielä ihan niistä asioista, mitä mä käytännössä niin paljon havaitsin ja siinä potilastyössä. Ja olen pohtinut tätä tosi paljon, että voidaanko ylipäänsä niin kuin näitä ilmiöitä, missä psyyke on sotkemassa ja monimutkaistamassa asioita, niin voidaanko niitä tarkastella sillä lääketieteen ja luonnontieteen logiikalla, jossa se näyttö arvioidaan tietyllä tavalla ja jossa tämmöinen satunnaistettu, kontrolloitu tutkimus on se kultainen standardi ja niin kuin se hyvän tieteen mitta. Heti kun ihmiset jotakin touhuavat, esimerkiksi joku interventio, niin siinä on 1000 liikkuvaa osaa, ja niitä on kauhean vaikea edes saada kaikkia eritellyksi ja tehdä mitattavaan muotoon, niin saati kontrolloitavaan muotoon. Ja kun ihmiset vuorovaikuttavat keskenään, niin siinä on hirvittävän paljon tekijöitä liikkeellä, niin näitä on vaikea niin kuin vangita tämmöisen vahvan näytön tieteen kriteereihin. Ja siksi siinä on se hyvä uutinen, että sitten täytyy laajentaa, että täytyy mennä laadullisiin tutkimuksiin ja laajentaa sitä kenttää. Mutta että semmoinen niin kuin, että odotus siitä, että kumpa olisi pläjäyttää niin kuin nippupsykologisia tutkimuksia, jossa voisi sanoa, että tässä on nyt A-tason näyttö tästä vaikuttavuudesta, niin sitä on kovin vaikea saada. Ja se selittää varmaan myöskin tätä ihan näitä lihavuuden hoitotutkimusten tuloksia, että ei taivu siihen logiikkaan. Mutta sitten sen voisi ajatella myös niin päin, että siellä yksilötasolla kuitenkin monet asiat vaikkapa toimii ja auttaa, mutta ne ei tule näkyviin silloin, kun tarkastellaan ryhmiä ja suuria joukkoja ja keskiarvoja. Sitten me voidaan saada tulokseksi, että ei mitään vaikutusta, ei näyttöä, vaikka siellä on kuitenkin pienempiä ryhmiä tai yksittäisiä ihmisiä, joita joku asia on auttanut.
Niin käännämme tämän, että ei ole saatu mitään tosi voimakasta näyttöä jostain vaikka tietystä lihavuuden hoitomallista, niin että useammanlaiset interventiot voi toimia. Meidän täytyy olla luovia ja koittaa keksiä uudenlaisia tapoja ja myös räätälöidä mahdollisimman yksilöllisesti niitä hoitoja. Mutta se tärkein teesi ehkä tässä on se, että jos kysymys on, tai pulma on vähän tämä, että missä se on se kova näyttö, niin sitä ei ole sen takia, että se lihavuus on jokaiselle aivan omanlaisensa asia. Ja se on sitä kokemuksina, ja ihminen on merkityksiä antava otus. Ja jokaisella on omanlaisensa kokemusten historia sen oman lihavuutensa kanssa, ja omanlaiset merkitykset, mitä hän sille antaa ja siihen liittyviin asioihin antaa. Ja ne ei taivu aina ryhmätasolla näkyviksi. Katriina myös lupasi mulle pyytäessään mua tähän pitämään pienen puheenvuoron, että voit käyttää sitten koko asiantuntemustasi, että sinun ei tarvitse pitäytyä vain tässä suositussisällössä, mutta minäpäs kuulkaa pitäydy nyt aivan tässä suosituksen sisällössä. Eli nostan ja mainostan pokkana nyt tässä näissä omissa slaideissani niitä osioita, jotka olen itse tähän suositukseen laatinut, tai joka on niin kuin mun panosta ja mun intresseistä ja mulle kiinnostavista tutkimuslöydöistä nousseita. Eli mainostan vähän niitä lähinnä lisätietoaineistoja, joita olen koonnut. Ja, eli ne löytyvät sieltä, jos joku kiinnostuu tarkemmin, niin sieltä suositustekstin yhteydestä. Siellä on tämmöisiä Y-linkkejä, joita pitkin pääsee lukemaan tarkemmin. Ja nämä näytönastekatsaukset ja lisätietoaineistot, niin ne on aina siellä mainittu tekstissä, että mistä löytyy lisää. Mutta koska ne myös niin herkästi sinne voivat hukkua, niin mä tässä muutamaa avaan. Ja näistä erottu heti mun mielestä sellaiset teemat tässä, kun mä katselin, että mä halusin nostaa esille tämän, että miksikä se lihavuuden puheeksi ottaminen ja se hoito koetaan niin kovin haastavaksi. Ja että miksi se tiedon antaminen ei riitä. Ja tässä on just kyse siitä, että ihminen ja potilas antaa niille asioille aivan omanlaisia merkityksiä. Ja siinä, missä ammattilaisella se, vaikka se näkökulma on kuinka lujan tieteellinen ja tuoreimman tiedon mukainen, mutta se on kuitenkin yleensä se lääketieteen näkökulma ja se terveysriskinäkökulma. Mutta jos se lihavuus merkitsee sille ihmiselle ihan kaikenlaisia muita asioita kuin pääasiassa sitä terveysriskiä, niin silloin heti se keskusteluyhteys, silloin ei niin kuin kohtaa ne intressit. Ja tästä mainitsinkin, että mun oikeastaan semmoinen yksi väittämä on se, että tämä syömishäiriön todennäköisyys, jonkun asteisen ja jonkun muotoisen syömishäiriön todennäköisyys on hirmu suuri, kun on lihava asiakas, varsinkin jos on naispuolinen asiakas. Niin siitä kannattaisi aina kysyä, että jollain tavalla varmistaa. Ja yksi hälytysmerkki on se, että jos ihmisellä on tämmöinen jojoilutausta, että hän kertoo painonsa kovasti vaihdelleen, niin kannattaa kysyä, että onko hän laihdutellut kovasti elämässään, koska kyllä mä ajattelen, että se on jo yhdenlainen niin kuin ongelmallinen ruokasuhteen merkki, että olen kohdannut surullisia esimerkkejä siitä, että potilaat eivät tiedä, mitä on normaali syöminen. Että he on koko ikänsä vuorotellen jollakin kuurilla, ja vuorotellen he syövät sillä tavalla hälläväliä ahmien, että millään ei ole väliä. Jolloin niin kuin voisi ajatella, että eivät he tarvitse lihavuuden hoitoa laihduttamismielessä tai laihtumismielessä, vaan he tarvitsevat syömisen normalisointia ensimmäiseksi. Mutta tärkeintä on se, että tämä koskee meitä kaikkia. Että meille kaikille ruoka on muutakin kuin ravitsemusta. Ja niistä olisi hyvä olla kiinnostunut niistä potilaan omista merkityksistä, mitä hän ruoalle, syömiselle tai syömättömyydelle antaa. Lukuisat ovat ne esimerkit, joissa potilas on sanonut, että no kyllähän nyt taas, kun se ulkomaanmatkakin on tulossa, niin kyllähän nyt taas rupesi vähän laihduttamaan, kun siitä tulee niin onnistuja fiilis, kun se paino rupeaa laskemaan. Että on tämmöisiä merkityksiä esimerkiksi
hoikistumiselle tai jollakin kuurilla olemiselle, niin siitä voi olla vaikea luopua. Nämä on usein myös tämmöisiä vähän, että näihin voi olla koukuttunut näihin tietynlaisiin pulmallisiin syömisiin. Mutta mun ensimmäinen jotenkin ehkä tämmöinen konkreettinen ehdotus on se, että kysy ja kiinnostu sen potilaan suhteesta ruokaan laajemmin. Ja muista se, että se ei ole pelkkää ravitsemusta, että ole kiinnostunut siitä, että ja nimenomaan, kuten täällä edelliset puhujat on muistuttanut, kun ei siitä lähdetä, niin kuin, että ahmitko sinä tai jotenkin kysymään välttämättä ongelmakeskeisesti, vaan on kiinnostunut laajemmin niistä ruoan merkityksistä, niin keskustelu voikin lähteä hyvin liikkeelle. Tästä meillä on sitten ihan sekä lapsista että aikuisista erikseen, niin meillä on ihan yksi näytönastekatsaus. Näytönastekatsaus siitä sen tärkeydestä, että myös lapsilla ja nuorilla on tämmöisiä eriasteisia syömishäiriöoireita ja ne on syytä huomioida hoidossa, koska ne voi sitä hoitoa haitata. Ja näyttö näistä on C-tasoa sen takia, että tutkimukset ei ole kauhean hyvälaatuisia ja näitä on myös vähän vaikea usein selvittää, koska nämä on hävettyjä nämä syömishäiriökysymykset ja nämä pulmat. Ja sitten toisaalta ne voi antaa joskus semmoisen tuloksen, että syömishäiriöoireet onkin yhteydessä hyvään laihtumistulokseen, koska on voinut laihtua huonoilla keinoilla niin sanotusti. Niin nämä näytöt on tässä hankalia. Mutta nämä mainittuina siis Y-linkit ja niksit eli lisätietoaineistot ja sitten tuo yksi näytönastekatsaus, mistä löytyy lisää tästä syömispulma-asiasta. No sitten se toinen tärkeä teema, jonka haluan tuoda esiin ja josta olen omaa aineistoani tai omaa tekstiäni luonut tähän suositukseen, on tämä psykologiset menetelmät lihavuuden hoidossa. Ja tästä on kuulkaas A-tason näyttöä nyt, että psykologiset ja käyttäytymisteorioihin perustuvat interventiot tehostavat lihavuuden hoitoa ja parantavat hoitoon sitoutumista. Tämä on vakuuttavaa, koska tätä on tutkittu aika paljon ja laadukkain tutkimuksin, mutta pulmana on se, että se mitä tällä psykologisilla interventiolla tarkoitetaan kulloinkin, niin se voi olla melkein mitä vaan. Että jossakin se on ollut motivoivaa haastattelua ja jossakin se on ollut sitä, että asetetaan tavoitteita ja jossakin se on kannustusta ja se on sillä tavalla pulmallista tämän asian tutkiminen. Jos sitten sanoisi saman vähän käytännönläheisemmin, niin motivoivasta haastattelusta ja ratkaisukeskeisestä työskentelytavasta, jota siis itse edustan, niin olen koonnut lisätietoaineistoa. Motivoiva haastattelu on varmaankin semmoinen tuttu tälle kuulijakunnalle, vakiintunut elintapaohjauksen menetelmä. Ratkaisukeskeinen on mä olen sen takia nostanut, että myös siitä on näyttöä näissä terveys- ja elintapayhteyksissä myös painohallinnassa käytettäessä. Ja jollain tavalla mä mielen, että se on semmoinen helpompi, että motivoiva haastattelu, jos sitä alkaa perehtyä ihan näihin Millerin ja Rolnikin, niin se on aika mutkikkaita jotenkin jollain tavalla ne periaatteet ja tekniikat. Että ratkaisukeskeinen on sillä tavalla helpompaa, että siinä kysytään, että mitä sä odotat tältä tapaamiselta. Ja sitten kun asiakas saadaan sanomaan, mitä hän odottaa, vaikka, että no kyllä mä nyt toivoisin, että en mä haluaisi lihava olla, että kyllä mä toivoisin, että paino laskee. Niin sitten kysytään, että miten me muutettaisiin tämä nyt käyttäytymisen kielelle, että kun se paino ei ole tahdonalainen määrättävissä oleva asia, niin miten semmoinen ihminen toimii, joka on painohallinnastaan kiinnostunut tai vaalii painoansa, tai miten normaali painoinen ihminen esimerkiksi toimii. Että muutetaan se tavoite käyttäytymisen kielelle. Se on tämmöistä hyvin jotenkin yksinkertaista. Ja sitten näissä on paljon samaa motivoivassa haastattelussa ja ratkaisukeskeisessä työskentelyssä, että semmoinen myönteisyys ja kannustavuus ja ilon kautta eteneminen. Kuinka otetaan puheeksi? Tästä voi ammentaa nimenomaan näistä ratkaisukeskeisistä tavasta työskennellä ja motivoivasta haastattelusta, jonka olen tuossa MI:ksi Motivational Interviewing lyhentänyt, niin niissä molemmissa itse asiassa todetaan, että se tietynlainen niin kuin kunnioittava henki on tärkeämpää kuin mitkään itse tekniikat. Ja mä ajattelen, että sen voisi nostaa puheeksi ottamisen ensimmäiseksi vinkiksi, että kunnioittavasti.
ihanaa, kun täällä mainittiin monesti jo Kanadan suositus, joka on todella hyvin jäsennelty, ja he kuulkaas ehdottavat tämmöistä lähestymistapaa puheeksiottoon, että kysy aina ensin lupaa. Et mikäs voisi olla sen kunnioittavampaa, kun kysyä, että saako tuosta painosta puhua? Voidaanko siitä puhua? Tämä voisi olla yksi keino välttää se sudenkuoppa, kun usein sanotaan, usein vaikkapa lihavat tuovat esille huonoja kokemuksia siitä, että lihavuus on otettu tökerrasti puheeksi tai väärässä yhteydessä tai muuta. Niin, tämä voisi olla yksi, että kysyy, että saako sitä puhua? Voiko sitä keskustella? K-muistisääntöä jatkaen kunnioittavasti kysymällä lupaa, niin kysymyksiä esittäen enemmän kuin tietoa antaen. Usein on näin, että lihava kyllä tietää olevansa lihava, ja usein hän tietää, että siihen liittyy monenlaisia riskejä ja haittoja, mutta jos onkin kiinnostuneempi siitä, että kun me ei tiedetä, mitä juuri tämän ihmisen lihavuus tarkoittaa ja mitä kaikkia se merkitsee, niin sen saa selville vain kyselemällä. Josta olen tuossa muistuttanut sillä, että esimerkiksi tämä motivoiva haastattelu, niin sen nimi on haastattelu. Haastatteluhan tarkoittaa sitä, että kysellään enemmän kuin annetaan ohjeita tai neuvotaan. Ja potilasta kuunnellen, mä olen kuulkaa jossain aikaisemmissa esityksissäni korvan piirtänyt tuohon, että kuuntele potilasta, mutta sitten mä olen tajunnut, että eihän kuunteleminen korvilla tapahdu, vaan aika paljon itse asiassa silmillä ja eleillä. Ja jopa niin kuin ehkä tarkentavia kysymyksiä tekemällä. Ja yksi tekninen vinkki voisi olla tämmöinen kysy, kerro, kysy -muodi. Että aina kun haluaa antaa jotakin tietoa asiakkaalle, niin aloita aina jollakin kysymyksellä, että haluatko kuulla, tai mulla olisi yksi ajatus, tai mitä itse jo tiedät tästä ja tästä. Ja sitten vasta annat sen tiedon ja myös päätät kysymykseen, että miltä sitä kuulosti, tai mitä ajattelet tästä. Tai se on yksi keino tuoda kunnioitusta. Ihan viimeiset slaidit on menossa. Tämmöinen löytö, amerikkalaisten tutkijoiden löytö, kun 6FQ questionnaire, eli ihan vain 6 faktorin kysely, näin kekseliäs nimi, niin he teki tämmöisen laajan kyselyn, johon loppuversioon tuli sitten muistaakseni 27 kysymystä, jotka mittaa tämmöisiä asioita, jotka on aika tavallisia, kliinisestä työtä tekevät huomaa, että tavallisia ongelmia, lihavien ihmisten tunnistamia ongelmia. Ja tämä kysely mittaa tämmöisiä asioita, jotka saattaa liittyä juuri tämän ihmisen lihavuusongelmaan ja saattaa niin kuin tehdä näkyväksi, että missä mättää ja mihin voisi ruveta kiinnistämään huomioon. Ja tavallisia tämmöisiä elämäntilanteeseen tai psyykkiseen hyvinvointiin niin kuin jaksamiseen liittyviä asioita on ollut tämä, että on niin arvostaa tätä vaivattomuutta, että turvautuu helposti vaan pikaruokaan. Tai sitten on muuten niin kiireinen, että ei ole aikaa panostaa oikein itseen ja omaan hyvinvointiin. Tai on kovin altis erilaisille houkutuksille ja vähän tunnesyömiselle ja aina, tuntuu, että aina tekee mieli syödä. Tai sitten se, että liikunta ei ole koskaan oikein sytyttänyt, se on se kompastuskivi. Tai se, että ei arvosta itseään, että itse on aina viimeisenä prioriteeteissa. Tai niin kiireinen, että ei koskaan jotenkin tule se oma vuoro. Ja tyypillinen on myöskin mustavalkoinen ajattelu, eli se on vaikkapa juuri tätä, mikä sen joulun takana usein on, että on tämmöinen kaikki tai ei mitään, tai joko tai moodi, että joko kiinnitetään huomiota terveellisyyteen ja laihdutellaan, tai sitten ei. Sitten ei välitetä yhtään mitään. Ja tämä kysely on siis yhtenä lisätietoaineistona siellä mainittu, ja multa kysyttiinkin, että no miten se tarkasti pisteytetään, niin mä vastaisin, että ei sitä tarvitse pisteyttää, että se ei ole olennaista ollenkaan tässä, että tämä on nyt joku kysely ja joku mittari, vaan olennaista on se, että tätä voisi käyttää keskustelun pohjana. Se voisi tuoda vapaamuotoisesti käytettynä esille juuri sen potilaan pulmia, ja sitten se myös samalla vähän antaisi osviittaa siitä, että muilla on ehkä samanlaisia ongelmia, koska tämmöisiä osataan lihavalta ihmiseltä kysyä tai painon kanssa kamppailevalta kysyä. Tärkein teesi taas kerran on, että jokainen kysymyshän on aina jo interventio, että siksi kannattaa kysyä hyviä asioita. Joko täytyy hyppiä yli? Siellä on ehkä kysymyksiä, tämä on hirveän mielenkiintoinen aihe, niin meillä aika rientää niin paljon, että... Joo.
Joo. Jos nopeasti vedät yhteen, joo, ja sitten otetaan se kysymys. Joo. Mitäs mä tähän nyt vielä sit toisin? No mä haluan ehkä tämän nostaa esiin, koska tärkeä on potilaiden näkökulma vielä ehkä tuoda tähän. Että löytyi tänne laadullinen tutkimuskatsaus brittitutkimuksista, jossa oli hyvin erityyppisiä painonhallinnan interventioita koottu ja kysytty osallistujilta, että mikä heitä auttoi siinä. Ja he vastasivat, että kaikkein tärkeintä oli se ohjaajan antama tuki. Ja kaikkein tärkeintä se oli se, että ohjaaja oli ystävällinen ja ei tuomitseva ja helposti lähestyttävä, ei edes se, että kuinka asiantunteva tai kokenut hän oli. Ja toinen tekijä oli tämä kanssa osallistujilta saatu tuki. Eli vertaistuen ja ohjaajan antaman tuen tärkeys menikin esimerkiksi asia- tai tietosisällön tai jonkun harjoitusten edelle. Että sen nostaisin ehkä. Ja sanotaan loppuun toi niin, että ympyrä sulkeutuu, että kiinnostus siitä asiakkaan ja potilaan suhteesta ruokaan, ei vain pelkästä ravitsemuksesta. Siinä nyt oikaistuna. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon hyvästä esityksestä, Susanna. Tänne on tullut lähinnä tämmöisiä niin kuin kommentteja, mutta ihan konkreettinen kysymys, johon kyllä jo vastasitkin, mutta esitän sen nyt kuitenkin, että miten esimerkiksi voi kysyä ja osoittaa olevansa kiinnostunut potilaan suhteesta ruokaan ja syömiseen. Ja sitten toinen kommentti koskee sitä, että lapsen kohdalla kyse on myös hänen huoltajansa suhteesta ruokaan ja syömiseen ja itsestä huolehtimiseen, mikä tekee kohtaamisesta monimuotoisen. No haluatko, että vastaan? Joo. No mä luottaisin semmoiseen vapaamuotoiseen keskustelemiseen, että sitähän voi vaikka aloittaa ihan siitä, että meillä on kaiken näköisiä vaikkapa välineitä. Meillä on vaikka se lautasmalli, niin me voidaan ottaa se ja sanoa, että tämä on varmaan tuttu, että tästä ei tarvitse ehkä jutella. Että puhuttaisiko tänään siitä ruoasta ihan eri tavalla, että miten teillä on tapana? Miten teillä on tapana? Syöttekö te, teettekö oikein aterioita vai miten teidän perheessä hoituu nämä syömisasiat? Siitä voi lähteä hyvin arkisesti liikkeelle. Ja silloin kun se lähtee tällä tavalla niin kuin aidosti kiinnostuen ja tämmöisestä, ettei ongelmista, vaan jotenkin, että tätä on niin monenlaista, että mites nämä teillä menee, niin voi päästä syvemmälle. Että ei tarvitse aloittaa aina niistä, että onko sinulla ahmimista ja onko tunnesyöminen tuttua, kun voi lähteä hyvin niin kuin jotenkin ihan näistä konkreettisista tavoista vaikka ensin sillä tavalla arvottamatta. Ja kaikkihan lähtee siitä, että sitten kun se kontakti lähtee hyväksi, niin sitten on mahdollista kysyä kohta mitä vaan. Mä voin tulla työnohjaamaan ja konsultoimaan eri sairaanhoitopiirejä tästä. Silloin kun tätä suositusta kirjoitettiin, niin me keskusteltiin aika paljon siitä, että meillä on nuoria terveydenhuollon ammattilaisia, lääkäreitä, hoitajia, joilla oikeasti, jotka on aloittamassa tätä työtä ja he kokee just vaikeaksi sen puheeksi ottamiseen. Ja me vielä itse asiassa iltapäivällä palataan tähän puheeksi ottamiseen. Ja oliko meillä keskustelussa, että olisi mallilauseita ja tämmöistä. Kuitenkin, jos mä nyt muistan oikein, päädyttiin siihen, että on tärkeää niin kuin pysähtyä sen asian ääreen ja omalla persoonalla mahdollisimman aidosti olla siinä tilanteessa sen potilaan kanssa, että se kantaa tosi pitkälle ja vähitellen ne taidot kehittyvät jotakin ohjeita siellä. En muista, onko mallilausekkeita liitemateriaaleissa, mutta ei taida olla, mutta minua rupeaa heti kutkuttelemaan. Kyllä minäkin olen terapeutin urani aloittanut sillä tavalla, että minun on ollut käteen kirjoitettuna ratkaisukeskeisiä kysymyksiä, jotakin oikeaoppisia. Että siitä se alkaa se, vaikka niistä valmiista lauseista sitten se oma persona löytyy. Kiitos tosi paljon. Meillä on nyt, me ollaan yli ajalla, meillä on 10 minuutin tauko tiedossa ja sen jälkeen jatkamme. Jos saa yhden kysymyksen vielä esittää, niin tänne oli tullut nyt tällainen, joka varmasti monia kiinnostaa, että osaako Susanna sanoa, mikä olisi paras keino lisätä ammattilaisen ymmärrystä ruokasuhdeteemasta? Itse olen jotain oppinut potilaita rohkeasti kuuntelemalla ja sitten tätä Kehuva-hankkeen materiaalia suositellaan. No,
No jos hän tuntee kehuva materiaalin, niin sitten on turha, olisin juuri sen neuvonut, että kehuvassa on tätä nostettu esiin. Ja suositus kaikille voisi olla se, että voisi aloittaa oman ruokasuhteensa tutkimalla, että mikäs mun oma vaikkapa ruokahistoria on ja näin, niin mä kääntyisin ehkä itseeni kohti siinä ensin.